Storytel. Aina löytyy uusi tarina. Ahvenanmaan demilitarisointi on tärkeä askel kohti rauhaa ja vakautta Itämerellä. Näin aikanaan Suomen presidentti Mauno Koivisto. Ja tämän alustuksen saattelemana haluan sanoa, että perjantaina illalla jäsenjakso eli osakasjakso kaikille patronisteille ja meidän tilaajille tässä aparaatuksessa eli Stäytuned. Kuten Naton logossa on 4 sakaraa, jotka osoittaa 4 ilmansuuntaan, niin myös keskustelumme tulee tänään rakentumaan ilmansuuntien mukaan, alkaen etelästä, siitä sitten länteen, pohjoiseen ja lopulta itään. Naton jäsenenä Suomi on osa globaalia geopoliittista shakkilautaa, mikä avaa maalle mahdollisuudet osallistua Euroopan yhteiseen puolustukseen, mutta tuo mukanaan myös uusia riskiskenaarioita kaikissa 4 ilmansuunnassa. 23:lla on ilo ja kunnia saada vieraaksi kenraalimajuri EVP, uunituoreessa roolissa kansanedustaja Pekka Toveri. Kiitos. Ihan pakko kysyä ennen kuin mennään ilmansuuntiin vielä. Niin nyt kun puolustuslakivaliokunta jossain vaiheessa saadaan kasaan, niin teitä on siellä pari kenraalia ehkä jonossa ja kokoomuksella, muun muassa Jarno Limnell, niin miten iso riita teillä on jo käynnissä siitä, että ketkä saavat tuon paikan? No eihän me keskenämme riidellä, se on puolueen johto, joka tämän asian päättää, että mä tiedän, että onko he kiinnostuneita. Mä oon ilmoittanut kiinnostukseni, katsotaan mihin päädytään. Hyvä. Jos mennään ilmansuuntiin puolustuksellisesti, niin aloitetaan etelästä, Suomesta katsottuna etelään. Kaliningrad, kummallinen paikka tuossa Itämeren pohjukassa, aivan siellä niin kuin kaakkoiskulmassa, josta Venäjä operoi. Minkä näköinen turvallisuusuhka mielestäsi se on NATO-pohjaiselle Itämerelle? No onhan se, koska Itämeri on yksi maailman vilkkaimpia niin kuin merialueita. Siellä liikkuu tosi paljon meriliikennettä ja kaikki rantavaltiot on hyvinkin riippuvaisesti meriliikenteestä. Ehkä eniten riippuvainen Suomi, koska meidän kaupasta 80-90% menee köleillä läntisiä meriteitä pitkin sieltä Kaliningradin ohitse Tanskan salmien kautta maailmalle ja sen meriyhteyden katkaiseminen aiheuttaisi meille mittavia ongelmia, että kun tietää, että myös Ukraina ennen Venäjän hyökkäystä, niin Ukrainan kaupasta noin puolet meni Mustameren kautta. Nyt siellä on 14 kuukautta merisaarto, muutama viljalaiva lukuun ottamatta. Viime vuonna Ukrainan bruttokansantuote taisi pudota jotain 35-40%, ja hyvin pitkälti sinne vaikuttaa se, että kauppa ei kulje, ja tämmöisten valtavien logististen massojen kääntäminen ympäri ja lähteä kuljettaa rautateitse ja maitse johonkin toisiin satamaan pohjoisessa, niin se ei ole niin kuin tavaru hetkessä. Ja meillä, jos katsoo, että miten Suomen huoltaminen tapahtuu, jos Kaliningradin kautta Venäjä katkaisisi meidän läntiset meriyhteydet, voitaisiko esimerkiksi Göteborgin kautta rautateitse ja kumipyörillä toimittaa sitä huolto Suomeen, niin että tämä kansakunta toimisi. Ei niin paljon löydy kalustoa. Pitkän aikavälin ongelma rakentaa se kyky. Eli kyllä se on ihan kriittinen, että Itämeren meriyhteydet pysyy auki. Baltiamaista sanotaan, että ne on yksi Naton heikko kohta, siellä on 20 000 sotilasta ainoastaan. Millä tavalla nyt Suomi Naton jäsenenä sitten osallistuu tämän heikkouden tukevoittamiseen? No se on sitten se tarkemman yhteisen operatiivisen suunnittelun paikka, mitä sitten ruvetaan tekemään Naton kanssa. Että katsotaan, että minkälaista sotasuunnitelmat tehdään niin, että Suomi on turvassa, että Baltian maat on turvassa ja mikä on minkäkin maan rooli tässä asiassa. Mutta kyllähän se on tosiasia, että jos lähdet operoimaan Baltian maita vastaan ja Suomi on osa sitä puolustusliittoa, niin kyllähän se niin kuin venäläisten oikea sivusta on aika uhanalainen, koska meillä on kuitenkin paljon suorituskykyjä, jotka pitkän katuvan vaikuttamiskykyä, tehokkaat ilmavoimat ja muuta vastaavaa, jotka tekisivät sen hyökkäyksen esimerkiksi Viron suuntaan. Hieman haastavaksi, sitten olisi voimaa tekisi sen haastavaksi. Eli onko Baltia nyt paremmin suojattu, kun Suomi on NATO-jäsen? On se, ehdottomasti. Jos vielä siihen Kaliningradiin, niin mä oon ymmärtänyt, että se maayhteys, eli tällainen niin kuin tietynlainen huoltovarmuus, niin Venäjälle on hyvin haastava. Siinä pitäisi mennä sitä tiettyä käytävää pitkin Liettua ja oliko Puolan välissä, mistä ei oikein kunnon infraa kulje. Miten niin kuin haastava se on se Kaliningradin venäläisten näkökulmasta? Siis puhukos nyt Suvalkin? Maayhteydestä. Suvalkin kapeikko, joo. Siis
sehän niin kuin Natossa pelätään, tai sanotaan Baltit pelkää sitä, että Valko-Venäjän kautta venäläiset voisi hyökätä Kaliningradiin ja katkaista se Suvalkin kapeikon ja estää, eristää niin kuin Baltian maita. Mutta yhtä lailla Kaliningrad on totta kai se on enklaavi, ja näin rauhan aikana siellä sitten lentokuljetukset ja rautatiekuljetukset normaalisti meni sieltä Liettuan kautta. Suolaan Kaliningradiin nyt Venäjän hyökättyä Ukrainaan, niin tämä tilanne on muuta itse asiassa jo Krimin jälkeen se on muuttunut, että ne joutuu kulkemaan tuolta kansainvälisen ilmatilojen kautta Suomenlahteen ja Itämertä pitkin, ja on asettu rajoituksen muun muassa siihen maayhteyden käyttöön. EU-sanktiot muut vastaavat koskee siinä, niin kyllähän se Kaliningrad on venäläiselle niin kuin ehkä isompi haaste, kun se on sen Baltian ja Puolan välisen yhteyden auki pitäminen Natolle. Ja minkälainen laivasto siellä on venäläisillä? Miten iskukykyinen osasto siellä on? No, Venäjän Itämeren laivaston, se on Venäjän Itämeren laivaston päätukikohta. Eli pääosa Venäjän Itämeren laivaston iskukyvystä on siellä. Heillä on tahtoo sanoa sitä, että heillä on pitkän kantaman vaikuttamista. Heillä on Kalibr-ohjuksia niillä laivoilla, jotka kantamaan 2000 kilometriä näillä risteilyohjuksilla. Siellä on Bastion meritorjuntaohjuksia aina 500 kilometrin kantamalla, eli käytännössä se pystyy sulkemaan koko eteläisen Itämeren sen kautta. Siellä on pitkän kantaman ilmatorjuntaa, siellä on maavoimien joukkoja normaalisti. No, nyt tilanne on se, että hyvin suuri osa siitä pitkän kantaman vaikuttamiskyvystä on ammuttu Ukrainaan. Ja Venäjän kyky täyttää makasiinista tulee kestää vuosia ennen kuin ne on niin kuin korvannut ne käyttämänsä ohjukset. Se maavoima, mikä se oli suojaamassa Kaliningradin enklaavia, niin se on tapettu Ukrainassa jo kertaalleen. Ja jälleen kerran ne joukot, mitkä sieltä on siirretty Ukrainaan, niin ne on hyvin huonossa hapessa. Ja se Venäjän maavoimien uudelleenrakentaminen tulee kestää 5-10 vuotta sen jälkeen, kun tämä sota päättyy, tai ainakin hetkeksi aikaa loppuu, jos joku aselipu saadaan aikaiseksi. Eli kyllä tällä hetkellä se Kaliningradi, siellä on sitä pitkän kantaman vaikuttamiskykyä, siellä on ilmatorjuntaa ja näin edespäin, mutta ei siellä mitään kykyä lähteä hyökkäämään, uhkaamaan niitä ympäröviä NATO-maita. Se on niin sellainen haaste, joka niin Natossa sitten varmaan operatiivisuunnitelmassa otetaan huomioon, että miten se venäläisten pitkän kantaman kyvyt sieltä voidaan hoitaa, jos tulee konflikti, niin voidaan hoitaa niin, että se meriliikenne ei vaarannu siellä Baltian merellä. Se siis Venäjän Itämeren laivasto ei ole mikään iso laivasto. Heillä on hyvin rajalliset kyvyt, ja kyllä Naton merivoimat Itämerellä on täysin ylivoimaiset niihin nähden. Et hyvänä esimerkkinä, että niillä taitaa olla tällä hetkellä yksi operatiivinen sukellusvene, tämmöinen perinteinen diesel-sukellusvene, pyrkivät toista saamaan palveluskäyttöön, kun Ruotsilla yksistään on 5. Joo. Se kuvastaa sitä merellistä ylivoimaa. Ja se Venäjän Itämeren laivaston elinjäämismahdollisuudet, jos lähtee sieltä Kaliningradista pihalle, niin lasketaan tunneissa käytännössä, koska se on täysin NATO-mainen ympärä, vaan Natolla on täydellinen ilmaherruusalueella. Jos kysytään näin päin, että entinen Königsberg, nykyinen Kaliningrad, se sitä pystytään aseistamaan hampaisiin asti näissä olosuhteissa, niin kuinka vakalla pohjalla se on se Venäjän ote koko maan kaistaleista? No kyllähän se niin kuin aikanaan se oli siinä, että kuviteltiin, että Venäjän asevoimat on kyvykkäämmät. Niillähän oli se Putinin nyrkki, niin sanotusti ensimmäinen kaartin panssariarmeija, missä oli niin kuin kirjavahvuudessa yli 500 taistelupanssarivaunua, yli 1000 taisteluajoneuvoja ja 1000 tykistäasetta ja niin edespäin, joka isompi kuin suuren eurooppalaisen maan asevoimat yhteensä. No, ja pelko oli se, että jos kriisi tulee, niin se Valko-Venäjän kautta iskee Kaliningradin, katkaisee Suvalkin, motitetaan Baltian maat ja niin edespäin. No, nyt se ensimmäinen kaartin panssariarmeija on Ukrainassa, ja se on tosi huonossa hapessa sekin. Nyt se, niin kuin se uhka on poistunut useaksi vuodeksi. Sitten on vieressä mielenkiintoinen tapaus Puola, joka aikoo nostaa puolustusmenot 3% bruttokansantuotteesta. Suhteutettuna Suomen mittakaavaan se olisi 6% Suomen bruttokansantuotteesta. Puhutaan aika isoista satsauksista. Onko nyt nähtävissä sellainen Puola, jonka läpi ei enää kävellä niin kuin vanhaan malliin? Kyllä jo, Puolasta on selkeästi tulossa niin kuin keskisen ja itäisen Euroopan sotilaan suurvalta. Et sillä on, kun nuo hankkeet, mitä ne parhaillaan on pistänyt käyntiin, kun ne toteutuu, niin sillä on isommat asevoimat kuin Englannilla, Ranskalla tai Saksalla. Ja sekin on siinä Kaliningradin naapurissa. Ja se on siinä Kaliningradin naapurissa, ja ne hankkii todella merkittäviä suorituskykyjä, paljon pitkän kantaman vaikuttamiskykyä, ilmavoimaa, panssarijoukkoja ja muuta vastaavaa. Että se on niinku, niitä saa varmaan kohta puihin sitoa kiinni, että ne lähde sieltä liikkeelle, kun
mutta on rakentamassa todella merkittävää sotilaista voimaa. Mielenkiintoista nähdä, että miten niiden taloudellinen kantokyky riittää sitten pitää sitä yllä. Onko se sitten, kun ruvetaan rakentamaan tämmöistä merkittävää satsausta, niin onko se sitten kuinka monen vuoden projekti, että nähdään ihan konkreettisia tuloksia, että voidaan sanoa, että nyt Puola on sotilasmahti? Kyllähän siinä aikaa menee, että hankittu on kuuden panssarin, niin kun ne hankkinut Etelä-Koreasta niitä K2-panssarivaunuja, taistelupanssarivaunuja hankkimassa, menee useampi vuosi ennen kuin ne on maassa, sitten ne pitää pistää koulutusylläpitojärjestelmä pystyyn, kouluttaa niihin joukot. Kyllä niin kuin puhutaan 4-5 vuotta, niin sit rupeaa, niin kuin, ja sitten tässä puhutaan jostain, hekin on hankkimassa F-35-hävittäjiä ja ER-ristelyohjuksia ja kaikkea muuta vastaavaa, niin ne on vieläkin vaativampia järjestelmiä, että kyllä se niin kuin aikaa menee, mutta se, että on pantu niin kuin juna liikkeelle jo, niin voi sanoa, että siinä vaiheessa, kun Venäjä jossain vaiheessa sitten saa rakennettu asevoimansa edes jonkinlaiseen happeen tämän Ukrainan jälkeen, niin Puolasta on silloin siinä vaiheessa jo aika vahvoilla. Mitäs Itämeri noin niin kuin yleisesti ottaen Venäjän näkökulmasta? Mä oon ymmärtänyt, että se on aika tärkeä se reitti, paitsi siis meille suomalaisille, myös venäläisille toi vesireitti. Eli minkä näköinen aineenvaihdunta kulkee Itämerellä nyt Venäjän näkökulmasta? Nykyään pitää muistaa, että Venäjä, vaikka se on semmoinen valtava mantereen kokoinen maa, niin sehän on niin kuin mantereinen valtio. Eli sen pääsy isolle vesille, minkä kautta kauppa kulkee, niin se on hyvin rajoitettua. Sulla on niin Itämeri ja Mustameri on tyypillisiä, että ne on kapeita vesiväyliä, jossa on kapeikkoja, joita hallitsee muut maat. Eli se liikenne tapahtuu vain niin muiden sen salliessa. Ja totta kai, kun Venäjä on tämmöinen maa kuin se on, että sen talous perustuu täysin vientiin. Että kenraali Mattis, kun hän oli Yhdysvaltojen puolustusministeri, hän sanoi, että Venäjä on huoltoasema, tai mafian pyrittämä huoltoasema, jolla on ydinaseita. Kun se talous perustuu niin hiilivetyjen vientiin, niin ne vientireitit on tärkeitä. Ja Itämeri on edelleen, vaikka nyt se kaasuputki on siellä rajoitettu, niin se on edelleen kuitenkin tärkeä vienti esimerkiksi öljyn viennissä, niin tärkeä reitti ja yleensäkin kaupan kautta. Että kyllä se on heillekin myös tärkeä. Joo, lähinnä vaan, että voisiko ajatella, että Venäjä haluaisi turvata sitä sotilaallisesti sitten jossain vaiheessa, että jos se olisi uhattuna, että asetetaan esimerkiksi pakotteita, että venäläinen liikenne ei enää pääse Itämerelle, niin miten se vaikuttaisi heidän kykyyn tai heidän haluun turvata sitä sotilailla? No Venäjällä ei ole minkälaista kykyä niin kuin Tanskan salmia ottaa haltuun niin, että se meriliikenne ei vaikka sieltä Tanskan salmista pääsisi läpi, sitten pitäisi päästä niin kuin Pohjanmeren ylitti hengissä brittien ohi, niin siis ei he pysty turvaamaan näitä meriyhteyksiä. Ainoa mitä ne voi on, niin kiistää muiden meriliikennettä sillä alueella ja käyttää sitä niin kuin neuvottelukapulana, mutta ei heillä mitään sotilaista kykyä turvata meriliikennettä Itämeressä ja sitä eteenpäin. Minkälaiset nuo voimasuhteet muuten on, jos puhutaan nyt sanotaan, että Itämeri on Naton sisämeri? Minkälainen on Nato ja Venäjän välinen voimasuhde ihan niin kuin numeroilla? No sanotaan, että Natolla on 4 kertaa enemmän sotilaita, hävittäjäkoneita ja panssarivaunuja, kun Venäjällä ne on paljon paremmin koulutettuja sotilaita, ne on paljon uudempaa ja modernimpaa kalustoa, hävittäjät pystyvät tekemään per hävittäjä paljon enemmän suorituksia per päivä kuin Venäjä pystyy, niin se siis on täysin ylivoimainen. Ja merivoimien osalta se on varmaan 2-30-kertainen se ylivoima. 2-30-kertainen? Kyllä, siis sehän... Venäjällä on yksi lentotukijalus, Kutsenstov, joka kun kävi Syyriassa muutama vuosi sitten, niin mitä se teki? Se savutti puoli Eurooppaa, pudotti 2 omaa konetta, hinattiin takaisin kotisatamaan Murmanskin suuntaan, jossa se upotti kuivatelakaan, ja sitten selkeän pari kertaa tulee. Jenkeillä on 11 lentotukijalusta tuon maailmalla, sitten kaikki muut NATO-maat, niin tämä on siis, me puhutaan ihan eri maailmasta. Eikö se Kutsenstov ole ydinkäyttäneen? Ei, jos se on ihan perinteinen. Okei, siis... no sitten se ei ole niin huolestuttavaa, että se savuttaa todella Englannin kanalin mennessä läpi. Joo, siis venäläisillä, heillä oli semmoinen märkiä unia, että rakennetaan suuri avomerilaivasto. Mutta jo silloin, kun ne valtasi Krimin, niin ne menetti ukrainaiset alihankkijat. Ja ukrainaiset on toimittanut propulsiojärjestelmät niihin aluksi. Ne ei pysty rakentamaan isompia valtamerikelpoisia frekatteja tai hävittäjiä, koska ne ei pysty rakentamaan tätä propulsiojärjestelmiä. Sen takia ne pyörii tuolla maailman merillä tämmöisellä pienellä korveteilla, joka ei ole varmasti niille miehistölle kauhean hauskaa, koska ne mitään muuta ei ole. Heillä on
Meillä on jonkin verran hyviä sukellusveneitä, hyökkäyssukellusveneitä, mutta niitä on onneksi hyvin vähän. Et kyllä se on pieni rannikkolaivasto käytännössä, vaikka nyt esiintyy tuolla maailmalla ja yrittää esittää, että he on globaali toimija, mutta kun tiedetään, että niillä on muutama, ne tekee tämmöisiä valtameripurihduksia ja käy näyttämässä lippua Afrikassa muuta vastaan, mutta siellä on pari paattia, jos tulee konflikti esimerkiksi Jenkkien kanssa. Niin jälleen kerran ne lasketaan niin päivässä tai tunneissa, niin venäläisten aluston elossa on ollut aika. Lähinnä se, että jenkit ehtii lentää paikalle ja upottaa ne, koska niillä on mitään tukeutumisjärjestelmää. Ja kun niillä amerikkalainen lentotukialusosasto on niin kuin itsenäinen voimaryhmä, jolla on oma ilmasuoja, pinnanalainen ja pintatorjuntakyky ja kaikki muut vastaavat, niin se pärjää tuolla maailman merillä itsenäisesti kuukausiakin. Venäläiset laivat ei pärjää. Kello on armoton, se ei ole ystävämme silloin, kun on kiinnostava keskustelu käynnissä. Mä ehdotan, että siirrytään etelästä lännen suuntaan, josta löytyy Ruotsi ja Ahvenanmaa. Kummasta sä lähettäisiin liikkeelle? Lähdetäänkö Ahvenanmaasta, kun siitä oot ollut esillä tässä pari viime viikon aikana. Niin nyt otan huomioon kaiken, mitä sanoit tuosta, kuinka venäläinen laivasto nyt hänen tuskin pystyy mihinkään, niin minkä takia demilitarisointi pitäisi purkaa? No siinä on montakin syytä. Yksi on se, että me puhutaan kansallisesta turvallisuudesta. Kun kansallisesta turvallisuudesta puhutaan, niin ei kannata olla niin kuin tässä ja nyt, vaan katsoa, että mikä tilanne on pitkälle kauas tulevaisuuteen, koska sitä puolustuskykyä ja turvallisuutta rakentaa pitkäjänteisesti. Ja kukaan meistä ei tiennyt 2 vuotta sitten, että me ollaan tässä tilanteessa, me ollaan NATO-maa. Hurraa. Mm-hmm. Mutta kuka osaa sanoa, mikä tilanne 10 vuoden kuluttua? Ainoat melkein varmat asiat, mistä niinku voi olla varma, on se, että Venäjä on edelleenkin autoritaarinen valtio, joka suhtautuu länteen vihamielisesti. Ja toinen, että jos on yhtään mitään kykyä ja sota Ukrainassa loppuun, niin on rakentanut asemansa uudestaan. Ja se rakentaa sitä isommaksi ja vahvemmaksi, kun se oli ennen tätä hyökkäystä. No niin, mistä voidaan olla aika matteja. Mutta mikä on niinku meidän poliittinen tilanne Suomessa, mikä on Naton tilanne, kaikki nämä, niin on suuria kysymysmerkkejä. Niin kyllä nämä kannattaisi pitkällä aikavälillä katsoa näitä, että se Ahvenanmaan demilitarisointi, se on aukko Suomen puolustuksessa. Totta kai puolustusvoimat on varautunut siihen. Siinä on hyvät suunnitelmat ja kyky sitä Ahvenanmaata puolustaa, mutta se on kuitenkin tosiasia, että se on alue, missä ei ole pysyvää sotilaista voimaa, eikä sinne voi sijoittaa sotilaista voimaa ilman poliittista päätöstä, jolloin se on aina venäläisille etu. Venäläiset on äärimmäisen taitavia manipuloimaan länsimaisia politiikkoja. Sehän nyt on nähty vaikka tässä Ukrainan avustamisessa. Se Ukraina ei saa hävittäjäkoneita. Kauhean tappelun jälkeen on saanut muutaman panssarivaunun. Ei ole saanut sellaista pitkän kantavaa vaikuttamista, millä olisi suurta merkitystä. Sen takia, että Putin vetelee punaisia viivoja, vaikka se on täysin tyhjä käsi, ja länsimaat kohtelee sitä ikään kuin se olisi 5 ässää kädessä. Siellä on pitkä historia hybridivaikuttamisessa ja reflektiivisessa kontrollissa, niin kuin he sanoo, millä saadaan niin kuin länsimaiset poliitikot hämmennettyä tilannekuvaa, estettyä poliittinen päätös, hidastettua sitä poliittista päätöstä tai muutettua sitä poliittista päätöstä. Niin sen takia ne on vaarallisia vastustajia ja sen takia ei kannata jättää mitään sellaista aukkoa, niin kuin, että okei, meillä on tuommoinen strategisesti meille äärimmäisen tärkeä Suomen, yksi niin kuin Suomen kohtalon kysymyksistä, että kuka hallitsee Ahvenanmaata. Ja sinne ei voida sotilaat mennä ennen kuin saadaan se poliittinen päätös. No, niin kyllä mä ottaisin sen pois, jos mä voisin. Mainitsit, että Venäjän armeija ei ole ihan iskukyvyssä siellä Kaliningradilla, mutta jos he haluaa, niin vaikkakin lyhytaikaisesti, niin saavatko he Ahvenanmaan haltuunsa liikuttamalla prikaattinsa sieltä Kaliningradista? Ei, mä sanotaan, että tämmöinen perinteinen, ensinnäkin heillä ei ole mitään kykyä, niin merijalkaväki on tapettu Ukrainassa. Ja ne on tosi huonossa hapessa ne merijalkaväkijoukot. Siellä Kaliningradissa ei ole mitään sellaista hyökkäyksellistä voimaa, miten ne voisi sen laivoihin työntää. Ja sitten kun ne lähtee sieltä liikkeelle, niin me tiedetään se. Siis totta kai se on Itämeri on Naton sisämeri käytännössä, niin totta kai siinä vaiheessa, kun ne rupeaa valmistautumaan, niin sitten perinteinen maihinnousuhyökkäys ei se suurin uhkaa, koska se on havaittavissa ja se on selkeä helppo torjua. Eli sinne ei saada 1000 miestä vuorokaudessa pyssyt kädessä seisomaan Maarianhaminan edustalla? Tietenkin sitten voit aina yrittää jotain, käytä siviilialuksia, kaikkea muuta ovelutta. Ja tässä se onkin, että venäläisiä ei koskaan pidä aliarvioida. Venäläiset on aina päässyt operatiivisen yllätykseen, kun ne on halunnut. Talvisodasta ne yllätti meitä operatiivisesti hyökkäämällä sillä pohjoisessa, missä me ei odotettu sitä. Kesällä 44 ne yllätti meidät tekemällä suurhyökkäyksen Kannaksella. Ukraina pystyi, vaikka kaikki läntiset tiedustelupalvelut varoitti, että ne on muuten kohta tulossa, niin siitä huolimatta
eri keinolla, niin Ukrainan poliittinen johto ei ollut hereillä, eikä ollut liikekannalle pantu liikkeelle, ne pääsi operatiivisen yllätykseen. Ei niitä pidä millään, missään nimessä aliarvioida. Ja katsoa, miten ne pystyy käyttämään proksivoimia ja erikoisjoukkoja ja kaikkia muita keinoja, niin kyllä niillä on kyky yhtäkkiä toimittaa joku aseellinen joukko jonnekin, jota on niin kuin vaikea ennustaa. Toinen tuo yllätyksen lisäksi, niin toinen, mistä Venäjän asevoimat on ehkä tunnettuja tai sellainen sanonta on, että ensimmäinen vuosi venäläistä sodankäyntiä on aina täys shit show, mutta sen jälkeen ne sitten työntää tavallaan siihen jätemyllyyn vaan loputtomasti miehiä ja sillä tavalla sitten kykenee niin kuin tavallaan pehmittämään sen vastustajan. Niin nyt kun sä puhut tuosta, että mitä kaikkea on vedetty tuulettimeen Ukrainassa noita prikaateja, niin onko siellä sitten kuitenkin se vanha mahdollisuus, että ne vaan tuo sinne loputtomasti siis miehiä? Sitähän Putin tähtää pitkään sotaan. Että kun mä puhutin tuosta Ahvenanmaasta, niin se, että venäläisellä saattaa olla hyvällä tuurilla, niin mahdollisuus ottaa Ahvenanmaa. Mä en usko, että ne pystyisi pitämään sitä. Se on vähän niin kuin Gotlanti. Kyllä sinne pääset, mutta sen jälkeen sulla on aika heikkoa koska sä et niitä huoltoyhtiöksiä pysty turvaamaan. Ja sitten kun sä oot istunut siellä pari viikkoa, syönyt taflesipsejä, niin kyllä se rupeaa niin kuin riittämään. Niin mutta se, että Venäjä on valmis uhraamaan tuhansekin sotilaita sitoakseen puolustajaa jonnekin, tehdäkseen harhautuksen, vaan aiheuttaakseen vaan tuhoa. Että ei se, niin kuin sanottu, sotilaat on uhrattavissa diktatuureissa. Ja se oli jo neuvostodoktriinissa, että voidaan käyttää vaikka maahanlouskrykmentti uhrata jonnekin ihan harhautuksena. Hyvin tietää, että se ei koskaan toista porrasta ei lähdetä, ne kuolee sinne. Lapio käteen ja menoksi. Niin ihmishengellä on ihan eri arvo Venäjällä yleensä saati sitten niin kuin silloin, kun se on diktatuuri. Nyt Venäjän sotilateollisuus nousee hyvin hitaasti, koska se on täysin riippuvainen länsimaista komponeista, länsimaista tuotantoteknologiasta. Totta kai sieltä pikkuhiljaa nousee, mutta se ottaa tosi pitkä aikaa. Sillä aikaa he käytännössä heikkenee koko ajan. He menettää kalustoa nopeammin, kun he pystyvät korvaamaan sitä, jolloin sitten heitetään sitä biomassaa, sotilaita, reserviläisiä, heitetään sinne tulee. Mutta niin kuin sanottu, kun Putin voi jatkaa tätä sotaa useamman vuoden. Ei häntä hetkata yhtään, että vaikka tuhat reserviläistä päivässä kuolee siellä. Ei se hänen valtaansa hoidota millään tavalla. Venäläisillä on maailman paras tappiensietokyky ja se on asia, jolle ei kannata nauraa. Kyllä. Jos puhutaan vähän tuosta kalustosta, meidän kotimaisesta kalustosta, mitä liittyy nyt Ahvenanmaan turvaamiseen. Niin mä oon ymmärtänyt, että noi venäläisten, ja puhuit noista rannikkolaivoista, mitä he käyttää ehkä liian kiisoilla merillä, mutta on ymmärtänyt, että ne ei oikeastaan sovellu tuollaisen matalan ja karikkoisen niin kuin Itämeren sodankäyntiin samalla tavalla kuin esimerkiksi meidän oma laivasto. Jos nyt ajatellaan, että oltaisiin kuurupiilua venäläisten kanssa niin kuin tuolla saarten välissä. No joo, ei ne saaristossa saa toimia tietenkään samalla tavalla ja kykenyt toimimaan sillä tavalla kuin meidän aluksi, jotka erikseen rakennettu sitä varten ja henkilöstö on tottunut. Tämä on ihan niin kuin Venäjän asevoimilta, ainakin vanhassa Neuvostoliitossa, niin niiden ohjesäännössä taistelu metsäsuomaastosta. Tuossa on ollut semmoista maastoa, kun meillä on taistelu erikoisolosuhteissa, niin kyllähän tämmöinen rannikkotaistelu saaristo-olosuhteissa on myös erikoistaistelua, mihin ne ei ole kouluttautunut. Joo, eli ne haluaisi mennä kauas merelle ja sitten ikään kuin kohdataan. No ne haluaisi olla isolla merellä, mutta kun niillä ei ole kykyä siihen, kun niillä ei ole iso avomerilaivasto, niin niillä on kuitenkin suhteellisen pieni rannikkolaivasto, mutta kyllä se kuitenkin mieluummin he tekevät sitä kaukovaikuttamista kuin lähitaistelua. Ja tämä on niin kuin perinteinen, ihan niin kuin me aikanaan niin kuin Suomessa panssariprikaatissa me koulutetaan siihen, että kun mekanistut patalan hyökkää tai panssaripatalan hyökkää, niin pilliin kiinni niin nopeasti kuin mahdollista lähitaistelua. Koska me ollaan lähitaistelussa venäläisten kanssa, ne ei pysty käyttämään sitä ylivoimaista tykistöä. Nehän mielellään tykistöllä latoisi sulta tuusan nuuskaksi kilometrien päästä. Ne ei pysty käyttämään sitä, kun me ollaan lähitaistelussa, ja me ollaan lähitaistelussa aina parempia. Nyt tämä on vähän sama juttu, että ei ne halua mihinkään saaristoon tulla tappelemaan meidän kanssa. Siellä kävi suonosti. Se on meidän ekspertiisiä. Kello tikittää, pitäisikö meidän luoda katse pohjantähtäjä kohden ja todeta se ilmeinen, että NATO-jäsenyys on avannut aivan uudet näkymät myös Suomelle tuonne Jäämeren suuntaan. Me ollaan osa itsemme isompaa kuviota. Siitä voitaisiin keskustella seuraavaksi. Kyllä. Sitä ennen yksi kysymys vielä. Tämä Ahvenanmaan demilitarisoinnin poistaminen, niin mikä sun tämänhetkinen ajatus siitä olisi? Eli
mitä tekstejä luin sulta vielä, niin ainakaan idea olisi se, että siellä olisi pysyvää tukikohtaa, mutta mitä se itse asiassa tarkoittaisi? Eli vielä se summaten tähän ennen kuin mennään pohjoiseen. No siis, ei se, tosiaan en mä näe, että se demilitarisointi, koska demilitarisointi ei ole Suomen intressissä millään tavalla. Se on vain Venäjän intressissä, palvelee vain Venäjän intressejä ja Venäjän aggressiivisia intressejä. Sen takia se mun mielestä pitäisi poistua, jos se pelkästään antaisi selkeän signaalin Venäjälle, että hei, come on guys. Ei tätä, kun te riehutte, niin sitten tulee aina tapahtuu tämmöisiä juttuja. Mutta sen jälkeen, kun se olisi poistettu, niin ei sillä meillä tarvitse mitään pysyvää varuskuntaa pitää. Mutta se, että meillä olisi oikeus partioida siellä vapaasti, harjoitella siellä, lisätä partiointia, jos tuntuu siltä, että siellä on niin kuin mahdollisuus lisätä harjoitustoimintaa, jos tuntuu siltä, että täällä voi jotain tapahtua. Tai sitten ryhmittää joukkoja yksinkertaisella päätöksellä ilman, että se tarvitsee niin kuin odottaa poliittista päätöstä siitä, että sinne voidaan mennä ja pitää huolehtia, että kukaan ei tule sinne ennen meitä. Et sehän sekä talvisodassa että jatkosodan alussa käytiin tämä kilpapudus Ahvenanmaalle. Onneksi me voitettiin molemmat kerrat, koska muuten olisi voinut käydä huonosti. Ei se pysyvällä sotilaista läsnäoloa edeltä, se Ahvenanmaan turvaaminen. Sitten jos mennään pohjoisen suuntaan. Suomi perinteisesti katsonut pohjoiseen päin ja nähnyt siellä erämaata ja susia ja karhuja ja ahmoja. Se ei ehkä strategisesti ollut niin olennainen Helsingille, mutta Yhdysvaltojen näkökulmasta se on aika painavakin alue. Millä tavalla asiat nyt muuttuu NATO-jäsenenä suhteessa Lappiin? No sikäli, että kun katsoo Venäjän kolme strategisesti tärkeintä aluetta on Moskova, Pietari ja Kuola. Ja Kuola on tärkeä, koska siellä on heidän voimakkaan laivastonsa, jolla on päässyt isolle merille. Ja heillä on hyvin suuri osa heidän ydinaseista triadistaan on siellä. Se on ydinasevoimaa ja se siis on portti arktisella alueella. Ja Venäjä on niin kuin aidosti arktinen maa. He näkevät sen suurena mahdollisuutena tulevaisuuteen ja heillä on tarkoitus panostaa siihen, koska he omistavat yli puolet arktisesta rannikosta, rantaviivasta. Ja kun, jälleen kerran, kun heidän taloutensa on kiinni näistä hiilivedyistä ja Siperian ja muut kentät pikkuhiljaa rupeaa tyhjenemään tai ne rapautuu sen takia, että toi sulava ikirouta tuhoaa infrastruktuuria, ja venäläiset ei ole investoinut sinne niin kuin pitäisi, että pystyttäisiin pitämään se infra kunnossa, niin se arktinen on se, mistä löytyy mineraaleja, sieltä löytyy sillä kaasua ja öljyä, ja ehkä sitten uusi koillisväyläkin, jonka hallinnasta niin voidaan saada niin kuin mittavasti tuloa, niin he haluaa turvata sen, ja Kuola on se, minkä kautta sitä voimaa projisoidaan arktiselle alueelle. Ja sen takia se on heille äärimmäisen tärkeä. Ja sen kiinnostaa Yhdysvaltojakin suuresti. Jopa Kiina on julistautunut arktiseksi maaksi. Mm. Tarkoittaako se sitä, että Suomen hävittäjät pörrää nyt siellä sitten norjalaisten hävittäjien kanssa? No nehän pörrää, siellä on pörrännyt vuosikausia. Meillähän on yhteinen kolmen maan yhteinen harjoitusalue Norjan, Ruotsin ja Suomen kanssa. Ja siellä vähintään kuukausittain, joskus useamminkin tehdään pieniä yhteysharjoituksia, välillä tehdään isoja harjoituksia. Tämä Arctic Challenge-harjoitus, missä parhaimmillaan melkein 100 hävittäjäkonetta harjoittelee juttuja, niin kyllä se on, ja sitä on tehty vuosikausia. Mutta laitetaanko Lappi enemmän paukkuja niin sanotusti? No kyllä se varmaan niin kuin arktisen alueen merkitys tulee kasvamaan. Arktinen on yksi toinen syy, minkä takia arktinen on tärkeä Venäjällä, se on, että se on ainoa alue, missä Venäjä on sotilaisesti vahvempi länttä. Just. Nyt kun sen asevoimat on osoittanut täysin kuraksi, mutta Venäjä on kohta 15 vuotta varustanut aseellisesti arktista aluetta, kun länsimaat ei ole halunnut tehdä. Länsimaat on halunnut pitää sen niin kuin rauhanalueena, ja venäläiset on aika taitavasti jälleen kerran, kun ne osaa tämä reflektiivinen kontrolli, mistä ne puhuu, niin se ei ole pelkkää vitsiä, että kyllä ne on pystynyt hankkimaan yliotteen sillä, että ne on ruvunut varustamaan pohjoista aina, kun lännessä on ruvuttu puhumaan, että pitäisikö meidän tehdä jotain, kun Venäjä varustaa uusia tukikohtia ja siirtää voimaa pohjoiseen. No aina sanotaan, että me tehdään tämän ainoastaan sen takia, että länsi uhkaa meitä, jolloin sitten lännessä, ai sori, ei ollut tarkoitus, tyyliin, ihan oikeasti. Ja Venäjä on tällä hetkellä sotilaisesti 10 vuotta länttä edellä arktisella alueella. Se haluaa säilyttää tämän etumatkan ehdottomasti. Ja jos ei minkään muun takia se ylivoima, niin sillä on 40 jäänmurtajaa, maailman iso jäänmurtajalaivasto. Jenkellä on 1,5 käytännössä. Meillä on muuten maailman toiseksi suurin jäänmurtajalaivasto. Minkälainen fyysinen etäisyys on Suomesta Murmanski? No eihän se kauhean montaa 100 kilometriä ole. Että kyllähän tämä muuttaa sitä strategista asetelmaa, että nyt kun Suomi on Natossa, niin kyllähän se Kuolan alueen puolustus niin kuin Venäjälle tulee huomattavasti haasteellisemmaksi. Ja tässä on just se, että tämä geostrateginen tilanne tällä pohjoisessa on muuttunut aivan
dramaattisesti Venäjällä heikommaksi. Sekä Kuolan että Pietarin puolustus on paljon haastavampaa nyt, kun Suomi on Natossa. Ja mitä se mun mielestä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että tilanne vakautuu merkittävästi. Ei Venäjä lähde keikuttamaan venettä, kun se tietää, että se on ensimmäinen, joka putoaa sieltä veneestä. Ei Venäjä lähde vahvempia vastaan hyökkäämään. Ja tämä kyseenalaisuus, mikä tässä oli silloin, kun Suomi oli vielä sotilaisesti liittoutumaton, niin kyllä Venäjästä koko ajan näyttää, että me voidaan ruveta operoimaan täällä NATO vastaan ilman, että Suomi osallistuu siihen. Tässä mahdollisuus olemassa, kun varsinkin vähän aikoitetaan poliittisen johtoon, joka antaa heille edun. Nyt se etu on menetetty. Niin kuin sanottu, että tilanne on rauhoittunut merkittävästi, koska ei Venäjästä halua lähteä käymään sotaan, kun ne tietää, että lähtöasetelmat on niin huonot, että ei hyvä. Mm. No, mites toin meren, Barentsin meren tai Jäämeren niin rannikolla? Norjalla siis on sotilastukikohti ihan siellä pohjoisessa, mutta onko siellä niinku mitään sellaista laivastoa tai mikä haastaisi nyt sitten tämän venäläisen tarvittaessa tätä venäläisen kalustoa? No siis sehän Venäjä, niin kuin sanottu, se Venäjän pohjoinen laivasto on heidän vahvin laivastonsa. Ja Norjalla niillä on, onko ne 4 vai 5 fregattia, jotka tukeutuu pääsääntöisesti etelämmässä, että ei siellä niin kuin pysyvää sotilaallista merivoimista läsnäoloa ole. Tosiasia on se, että Norja on muun muassa nyt amerikkalaiset hyökkäyssukellusveneet on siellä viime vuosina ruvennut harjoittelemaan ja tukeutuu Norjaan. Jenkkien lentotukellusosastot on käynyt kääntymässä siellä pohjoisempana, kun on käynyt moniin vuosikymmeniin. Jenkkien merivoimat tekee purituksia siellä Kuolan edustalla silloin tällöin, eli kyllä siellä niin kuin on käyty näyttämässä voimaa. Ja tosiasia on se, että vaikka siellä ei ole pysyvä läsnäolo, niin sinne pystytään nopeasti keskittämään semmoinen täysin ylivoimainen merillinen voima, jos tarve tulee. Se on tietenkin sitten vähän vuoden ajasta riippuen, koska nuo länsilaivastot ei niitä kuitenkaan rakennettu arktisiin olosuhteisiin. Ne ei kykene operoimaan talviaikaa siellä kuitenkaan niin vapaasti pinnan päällä. Pinnan alla ne pystyy, ja sehän on, niin mitä jenkit koko ajan sanoo, että kun niille on sanottu, että kun teillä ei ole kykyä toimia tuolla pohjoisessa, niin aina sanoo, että hei, me toimitaan siellä koko ajan, toimittu vuosikymmeniä sukellusveneillä, jossa heillä on totta kai merkittävä ylivoima ja Venäjään nähden. Talvisodassa menetettiin muun muassa Petsamo-alue, Suomen niin kuin oma väylä tuolle pohjoiselle merelle. Mitä ajatuksia siitä? Miten merkittävä se olisi tänä päivänä, jos meillä olisi edelleen niin kuin se Petsamo olemassa? No kyllähän se antaisi meille niin kuin oikeutta Jäämeren alueeseen ja siellä mahdollisesti oli luonnonvaroihin. Että kyllähän siellä voisi, mä en tiedä tarkkaan, missä ne öljykentät menee ja muuta vastaan, öljy- ja kaasukentät menee, että olisiko sitä kuinka suurta hyötyä, mutta voisi olla. Jos ei mitään muuta, niin se Petsamon nikkelihän, se on aikanaan tärkeä mineraali. Kyllä. Mutta en osaa tarkkaan sanoa, että kuinka paljon siitä olisi niin kuin taloudellista hyötyä, mutta kyllä sitä voisi hyvinkin jotain olla. Nyt Venäjä on heikossa jamassa taktisesti ja strategisesti. Sellainen usein synnyttää valta tyhjiön. Mm. Onko tässä semmoinen skenaario, että NATO rupeaa liittoutumana laittamaan vähän painetta sinne pohjoiseen, no, kun näkee, että siellä on vähän löysää? Ei, Venäjän narratiivihan on omalle kansalle, että NATO on sotilainen uhka ja NATO aikoo hyökätä Venäjää. Ja sehän on ihan höpylöpöä. Me kaikki tiedetään, että NATO on tällä hetkellä 31 maan komitea, joka pystyy päättämään yhteistä puolustuksesta, mutta ajatus, että tämä 31 maan komitea päättää, että hyökätään ydinasevaltion kimppuun, on 1500 ydinkärkeä operatiivisessa valmiudessa, niin on aivan absurdi. Eihän NATO koskaan hyökkää. Ja kyllähän venäläiset sen tietää. Kun sä katsot tällä hetkellä sieltä Pohjois-Norjasta tuonne Valko-Venäjän rajalle, koko tämä, mitä ajaa 2000 kilometriä pitkä NATO-raja, se on täysin tyhjennetty sotilaista voimasta, lähes täysin. Että nämä kaikki varuskunnat on tyhjät, koska se sotilainen voima on siirretty Ukrainaan. Ne uskaltaisiko tehdä näin, jos ihan oikeasti pelkäisi, että NATO on sotilainen uhka. Se on tarina, mitä kerrotaan omille kansalaisille, että voidaan perustella, minkä takia heiltä viedään vapaudet, minkä takia kaikki rahat menee asevoimiin ja sisäiseen turvallisuuteen. Tästä täysin samaa mieltä. Silti nämä on läntisiä taloudellisia intressejä, ennen kaikkea taloudellisia intressejä, jotka saattaa ohjata Yhdysvaltojen ulkopolitiikkaa, johon Suomi kytkeytyy nyt NATO jäsenenä. Että on se mahdollista, että siellä pohjoisessa syntyy sellaista aktiivisuutta, mikä on hyvin poikkeavaa, jos ajatellaan Suomen näkökulmaa pohjoisesta suljettuna valtiona, niin ollaanhan me siinä jollain tavalla sitten ikään kuin pelipaikoilla. Joo, mutta kyllähän se, niin kuin katson tänne, nyt kun kaikki, no kohta, kun Ruotsikin on Natossa, niin kohta on tilanne, että kaikki muut paitsi Venäjä arktisessa neuvostossa on NATO-jäsenvaltio, niin katson niiden arktisia strategioita.
Kanadaa ja Yhdysvaltoja, mutta kyllähän se on kaikki on ympäristönsuojelua, alkuperäisväestön oikeuksia, turvallisuutta, että ei siellä niin paljon, toki taloudellisetkin asiat pitää ottaa huomioon, mutta ei siellä niin kuin venäläiset katsoo, että se on vaan heille niin kuin talouden resurssi, jota seurauksista välttämättä pitää hyödyntää, että pidetään tämä Venäjän talous kunnossa, on enemmän varastettavaa Silovikeilla ja Putinilla. Se on niin kuin eri lähtökohta. Ja kun tällä hetkellä ne tärkeimmät luonnonvarat, siellä on niitä hiilivetyjä. Ja kuitenkin lännessä käytännössä on tapahtumassa merkittävä vihreä siirtymä, niin niiden kiinnostavuus laskee koko ajan. Niin minkä takia kohta joku länsimaa rupeaisi pistämään 10 miljardien investointeja voidaksesi ruveta louhimaan sieltä entistä pohjoisempaa kaasua ja öljyä, kun se markkinahinta koko ajan menee alaspäin pitkällä aikajänteellä. Mä en jaksa oikein usko siihen. Okei. Sitten jos siirrytään viimeiseen pääilmasuuntaan, joka on tietysti itä. Ja meidän näkökulmasta klassisesti se tarkoittaa reilua 1000 kilometriä itärajaa tuossa. Mitäs nyt on? Tällainen maalikokäsitys on se, että käytännössä sellaista infraa, jota pitkin Venäjä voisi suorittaa maahyökkäystä, niin on toi Kannaksen ympäristö. Mm. Ja sitten oikeastaan, mitä pohjoisempaan mennään, niin vaikka siellä on aika suojatonta meidän näkökulmasta, niin siellä on myös niin kuin sellaista maastoa ja siellä ei ole sellaisia teitä ja muita, mitä voisi käyttää siihen hyökkäykseen, niin onko se klassinen juttu? Jos Venäjä tekisi jostain syystä maahyökkäyksen tulevaisuudessa, niin se tapahtuisi siitä samasta paikasta kuin ennenkin. No kyllä, se aika todennäköistä on, koska niin kuin he sekä talvisodassa että jatkosodan lopussa oppivat kovan käden kautta, että siellä pohjoisessa on huono hyökätä. Että sä menet hetken aikaa sitten, jos saatkin motissa ja sitten käy huonosti. Eikä ne perustettu kauheasti muuttunut. Että kyllä se hyökkäys täällä etelässä, niin sä pääsit nopeammin uhkaamaan Suomen elintärkeitä alueita. Sun oma huolto on paljon parempia suojattu, parempi tieverkko, helpompi maasto ja niin edespäin. Se sotilasmaantiede muuttuu yllättävän hitaasti monilla alueilla. Ja tässä tapauksessa niin se pohjoinen suunta, niin kuin mä oon monelle ulkomaiselle sano, kun aina tulee, että kun teillä on 1340 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa, sanon, että niin kuin yli 80% siitä on niin kuin, pelkkää metsää ja suota, ettei siellä pysty hyökkäämään. Ilmauhka siellä tietenkin on olemassa, mutta ei se niin kuin maahyökkäyksen uhka ole mikään suuri niillä alueilla. Ja jos Venäjä päättää sitoa merkittävän määrän voimaa sinne aarniometsiin, niin se on good for you, että tämä tekee meidän elämän paljon helpommaksi. Ja vastassa on Suomen järvet, jos sieltä pyrkii sitten taas Järvi-Suomen kohdalla tulemaan, mutta siinä rakennetaan sitä aitaa tällä hetkellä, sitä tuskin pystytään vetämään montaa sataa kilometriä. Onko se sellainen kosmeettinen, symbolinen teko vai näetkö, että tuollaisella aidalla on puolustusnäkökulmasta merkitystä? Ei se puolustuksellisesti mitään, se on niin kuin ihmisten liikkumisen hallintaan se on tarkoitettu ja tosiasia on se, että pääosin itärajasta niin kuin siellä pitää olla ammatti-ihminen, että sä pystyt siellä niin kuin tiettämien taipaleen kautta 10 kilometriä menee umpimettässä päästäksesi rajastolitte. Ei onnistu ihan noin vaan, jos sä tulet jostain Bangladesista tai jostain muualta. Mutta sitten taas siellä etelässä, missä on tieinfra, että sä pääset ihan rajaan kiinni, niin sen takia sinne rajamiehet haluaa sen aidan, että sä pystyt valvomaan myös fyysisesti tekemään sen rajan ylittämisen paljon vaikeammaksi. Ja sen takia sä tarvitset sitten muutamasta kilometriä ja se riittää, että niillä alueilla, missä se ylittäminen on mahdollista ilman, että sä oot kova erämies, niin siellä pystytään paremmin rajoittamaan ja valvoa sitä, mutta ei se niin kuin sotilasjoukkoja pysäytä tietenkään. Okei, mutta jos puhutaan sitten Kannaksesta, koska se nyt olisi sitten se käytännön mahdollisuus, jos sellainen tulevaisuudessa tulisi sellainen tilanne. Niin mikäs itselläsi on vahva panssaritausta kenraalimajurina, niin kerro meille Suomen kyvystä panssareina. No siis meillähän on kuitenkin, niin kuin, me ollaan pohjalaissotilainen suurvalta. Sanottu, niin sen pitää muistaa se, että se meidän varsinkin maavoimien osalta se on 96% reservistä. Ja sehän niin kuin meidän haaste on, että me tarvitaan se ennakkovaroitus, että me saadaan liikekannallepano toteutettua, että me saadaan joukot perustettua, että meillä on se puolustuskyky. Mutta sitten kun se on tehty se perustaminen ja joukot on kaikki valmiudessa ja koulutettu, niin sitten se on niin kuin merkittävä voima. Se on sekä määrällisesti että laadullisesti merkittävä voima. Kun Venäjän maavoimat oli ennen, että kun ne hyökkäsivät Ukrainaan, niin se oli muistaakseni 280 000 sotilasta, ja sillä pitäisi niin sitä mantereen kokoista aluetta vahtia, ja meillä maavoimien sodan vahvuus oli 180 000.
Ja sitten kun nopeasti laskeskelet, niin kyllä se on ihan mittava puolustuskyky. Hän sanottu, niin sen pitää muistaa, että tämä sota on opettanut, Ukrainan sota on opettanut sen, että niin kuin sanottu, venäläisillä on maailman paras tappiosietokyky. Ja vaikka me ollaan Naton jäsen, niin pitää muistaa, että se hyökkäyskynnys Venäjän hyökkäyskynnys Suomea kohtaan noussut hyvinkin korkeaksi, mutta ei se ole kokonaan poistunut. Pitää muistaa, että se on diktatuuri. Ja diktatuuri ajattelee asioista ihan eri tavalla. Ja jos vähänkin osoittaa heikkoutta, niin voi todeta, että tässä voisi olla sauma tehdä jotain. Niin sen takia sitä ei voi niin kuin poissulkea, että tämä pitää lällytä, vaan me ollaankin täällä Natossa, ei mitään hätää. Kyllä se on se osoitettu todellinen puolustuskyky, mitä me näistä kunnioittaa. Ja kyllä meidän niin jatkossakin pitää meidän puolustuskyvystä yllä ja jopa kehittää ja parantaa, koska niin sanottu, Venäjä on rappeutuva suurvalta ja se tässä seuraavat 30 vuotta rappeutuu ja tuskailee ja kipuilee sitä omaa rappeutumista, niin silloin ne pakkaa olemaan aika aggressiivisia semmoiset suurvallat, kun ei ole tarjota kansalaisille enää taloudellisesti ja muutenkaan mitään loistavaa tulevaisuutta, niin sitten haetaan voimaa sieltä, että vaikka aloitetaan pieni sota, jos ei muuta. Katsot läpi maailmanhistorian näitä kuninkaita ja diktaattoreita, kun olet parikymmentä vuotta ollut vallassa, se voimaa, mutta kuvittelet, että tiedät kaikesta kaikkea, sitten kun rupeaa tulemaan hankaluuksia, sä oot rakentanut sitä isoa asevoimaa, niin on aina joku kauhean halu rakentaa. Oli se sitten Gaddafi tai Saddam Hussein tai Putin tai Xi, aina pitää olla se iso asevoima. Sitten jossain vaiheessa tulee se, että no, nyt se on pystyssä, pitäisi se varmaan johonkin käyttää. Wagner-joukkojen Prigozhin otti kantaa Suomen todelliseen kykyyn. Yksi omituisimmista ulostuloista tuossa tiistaipäivänä tuli julki. Hänellä oli semmoinen ajatus, että voitaisiin ottaa sellainen katutappelumainen testi, jossa 500 suomalaista ottaisi sitten yhteen 500 Wagner-joukkojen edustajan kanssa. Onko sinulla mitään terveisiä hänelle? Joo, niillä wagnerilaisilla kävisi todennäköisesti aika heikosti. Ei me sylitappeluiden kanssa menetään. Me hoidetaan se ihan perinteisellä suomalaisella metsätaistelutaidolla ja hyvällä ampuma-asenkäsittelytaidolla, niin kuin me on hoidettu tähän asti kaikki sodat. Ei ne kauhean pitkä. Ei ne wagnerilaiset mitään ihmissotilaita. Ne on tämä vanha voiton kaava, mikä Wagnerilla on ollut että kun sulla on ensiluokkainen kalusto verrattuna vastustajan kalustoon, toisen luokan miehistö ja kolmen luokan vastustaja, sä voitat aina. Entä sitten, kun se muuttuukin niin, että sulla on ensiluokan vastustaja, toisen luokan kalusto puolustajan nähdä ja kolmen luokan miehistö, niin sitten käy aika huonosti. Ja eikä ne Wagnerista ole niin kuin, on paljon sotakokemusta, mutta niin kuin vähän erilaista vihollista vastaan. Ei se mikään ihmejoukko. Ja ukrainaisetkin on sanonut, että on ne parempia kuin nämä venäläiset reserviläiset tai nämä onnettomat sopimussotilaat Venäjän asevoimissa, mutta ei sen kummempaa luote, ja nekin tottelee. Vielä jos itään liikutaan, niin mennään nopeasti kaukoitään käymään. Mainitsit Xiin tuossa erikseen. Sä tuossa viittailitkin tästä Taiwanin tilanteesta jotain, että välttämättä siinä ei ole hirveästi järkeä näin niin kuin ulkopuolisen ajatuksin, mutta sitten kun kyse on diktatuurista, niin järkeä aina tarvitsee olla. Mitä itse suhtaudut siihen, että miten Kiina ja Taiwan tässä mahdollisesti kalistelee lähiaikoina? No, niin tämä on niin kuin perinteinen, että ennen kuin Putin hyökkäsi Ukrainaan, niin multa kysyttiin monta kertaa, että hyökkääkö Putin Ukrainaan. Mä sanoin, että siinä ei ole mitään järkeä, pilkkumutta. Ja pilkkumutta tulee sitten, että se on diktaattori. Ja diktaattori ajattelee maailmasta ihan eri tavalla. Ja Ukrainasta on tullut henkilökohtainen ongelma Putinille, jotain piti tehdä, ja pata meni jumiin. Xillä rupeaa olemaan samoja elkeitä. Hän on nyt sementoinut valtaansa, niin hän on vallassa niin pitkään kuin haluaa. Hän on ympäröinyt itsensä pelkästään jesmiehillä, koska et hän saa kuulla mitään epämukavia totuuksia ympäriltä, ja pääosin näistä jesmiehistä ei ymmärrä taloudesta yhtään mitään. Niin kuin kaikissa diktatuureissa sun tärkein homma on pysyä vallassa, koska sulla ei ole exit-suunnitelmaa. Sä et voi eläkkeelle yleensä jäädä, kun sä oot tarpeeksi pitkään ollut. Sitten, niin kuin sanottu, Kiinassa tämä vallassa pysyminen perustuu siihen, että talouskasvu jatkuu. Että sehän on niin kuin Kiinan kommunistisen puolen tärkein asia ja kommunistisen puolen johdon tärkein asia, että pysyä vallassa. Miten sä pysyt vallassa maassa, jossa on 1,4 miljardia ihmistä? No, yksi on tietenkin, että noin vuosikymmeniä käyttänyt kaksi kertaa enemmän sisäisen turvallisuuteen kuin käyttänyt asevoimia. Asevoimia on käytetty aika paljon rahaa. Kertoo, mikä se todellinen uhkaa. Mutta siitä huomaa, että he tietävät, että jos nämä 1,4 miljardia ihmistä lähtee kadulle, niin sä et pysty sitä hallitsemaan. No, millä sä hallitset sitä väkeä? Sillä talouskasvulla. Että talous kasvaa sun lapsella ja sun lapsenlapsella tulee olemaan paremmin kuin sulla menee. Tämä rautainen riisikuppi. Ja se talouskasvu on Kiinassa pyhä. Sitä hoidetaan valehtelemalla, tilastoja muuttamalla ja manipuloimalla kaikilla mahdollisilla keinoilla.
Kiinan talous ei nyt ole kuitenkaan niin vahva, siellä on paljon ongelmia, väestön vanheneminen, väestökehitys ja taloudelliset ongelmat, ei se niin vahvaksi päältä näyttää. Niin sitten siinä vaiheessa, jos se niinku rupeaa niinku sakkaamaan, niin perinteisesti mitä diktaattorit tekee? Aloitetaan sota. Että kansa unohtaa sodan, että saadaan isämaallinen hurmos aikaiseksi ja osataan voimaa. Ja papa, ihan niin kuin Argentiinan juntta, kun talous meni ihan persille, niin hyökättiin Falklandeille. Hetken aikaa tuntui hyvältä, mutta sitten kävi huonosti. Niin kyllä se taivaanista tulee niin kuin päivä päivältä isompi kivi siinä kengässä. Jossain vaiheessa sitten on se vaara, että nyt se hoidetaan hyvältä tai pahalla, oli järkeä tai ei. Mainitaan tässä kohtaa, että mehän jatketaan Pekan kanssa keskustelua vielä tuolla 23 Premiumin puolella, eli YouTuben maksumuurin takana ja Patreonissa. Kyllä, jos et ole vielä liittynyt, niin painakaa liity nappia aparaatuksen alta ja kuukausimaksua vastaan pääsee sitten katsoa kaikkea muutakin ekstra herkkusisältöjä, kuten esimerkiksi nyt tulevana perjantaina illalla niin oman erikoisjakson. Mutta jos... Mainitaan vielä se keskusteluaihe, mistä nyt ollaan keskustelemaan. Se on hyvä muistaa mainita. Keskustellaan Tarja Halosen kauden ulkopolitiikasta. Kansanedustajan roolissa nyt ehkä pystyt ottamaan kantaa myös näihin ulkopoliittisiin asioihin entistä rohkeammin. Olet ollut tähänkin asti rohkea kommentaattori, mutta siihen osuu monta sellaista asiaa, joita ei ehkä perattu lähihistoriasta ihan niin tarkkaan läpi kuin olisi suotavaa. Muun muassa Ottawan sopimus mainittu, mutta olit itse silloin aktiivi upseri tuonkin valtakauden, muistaakseni 35 vuotta puolustusvoimissa noin niin kuin kokonaisuudessaan. Jossain niillä huntroilla kyllä. Kyllä. Joten jatketaan Pekka Toverin kanssa hetken päästä siinä aparaatuksesta. Nyt kiitos Pekka tästä vierailusta. Kiitos. Kiitos suuresti. Koska kuten tiedätte, kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Storytel. Aina löytyy uusi tarina.